On kiinni pyssi, ei nää enää mitta. Nää me on jossain vaiheessa vahingossa ottanut, vaihtanut myös C4-osetkin pois. No. Siellä olisi nimittäin vaan lopussa ottuu C4 aika hyödyllinen. Mm-hmm. Saaks 6 vihollista 3 joukkuetta, eli niissä on kaikista 2. No. Tai jossa on jopa 3. Tuolla ääni on yksi. Aha, minun lisäksi 3. Jahas, nyt olisi tosiaan se C4, vittu kun ei oo, saatana. Ei maha kyllä voittoa tulla tästä. Vittu pääsisin jotenkin yllättämään selästä. Ei täällä hirmu hyvin kyllä mennyt tämä niinku. Jaa, yksi on aina vaikeita välillä nämä. Mutta siitä tuli taas Dark Rider sinulle yksi mestaruuspokalisissa. Tää on kato siinä, että kun ne tiesi, että sä oot yksin, niin mun kuolema mahdollisesti sitten ylimielisyyden ja sitä kautta takki auki lähtemisen. Kyllä. Simply the best. Din, din, din. Better than all the rest. Joo. Se oli semmonen. Nauhalle tuli totutusdinnan.